Moikka! Nyt olisi taas uuden vlogauksen aika ja tällä kertaa niin mietin, että voisin näyttää teille tän mun koulutusreitin, mitä mä ruukaan tehdä. Tai olen tehnyt tässä nyt tänä aikana, kun mä oon näitä hevosia kouluttanut täyslevulle, niin tän reitin mä oon aina ruukannut tehdä. Ja mun kotitalli on tosiaan missä Stevellä, niin tästä Steveltä mä sitten oon ruukannut aloittaa tämän. Tästä on ihan hyvä aloittaa. Ja tosiaan silloin kun vuonna Nakkiapottu ostin Star Riderin, niin ostin sitten tallin ja tuohon Stevelle ja siinä on ollut tän koko ajan. Oon tykännyt siitä olla. Se on kaiken keskellä. Se on ihan hyvä paikka olla. Ja silloin varsinkin ennen niin se oli niinku se paikka. Tietää, että se oli niinku se Steve Farmi oli se paikka, missä hengattiin ja ruukattiin siinä ees. Nykyään tää sitten on vähän erilainen, mutta ja ei ehkä ihan niin suosittu kuin ennen, mutta niin kuin näette, niin onhan täällä muitakin. Tarvii yksi olla. Ja sitten mä suuntaan siitä tähän viereiseen kenttään tekemään nämä 2 esterasea tästä. Ja tosiaan sain sen Cherry Blossomin koulutettua. Nyt on enää nämä 3 jäljellä, mitä mulla oli, mitä viime videosta näette. Ja nyt on tän Frostboyn vuoro. Ja tosiaan tää tää on kyllä kiva tää American Saddlebred. American Saddlebred, just se. Mä tykkään, siis tää on sillain kiva, tää on niinku hyvin tehty, näyttää siltä mitä pitää näyttää ja se on kiva kun näille sai tän pitkän hännän. Mutta sanotaanko näin, että ne värit mitä tällä hevosella oli on aika kauheita suuri osa. Suoraan sanottuna sanoisin, että ei ollut valinnan vaikeutta ostin hevosta, kun kaikki värit oli aika kauheita, paitsi tää. Ja varsinkin se paulalehmä. Sitä ei ollut kyllä vielä silloin, kun mä näitä ostin, tai tän ostin. Mut joo, se paulalehmä väri, minkä ne teki, niin ai kauhea. Sekin on ihan järkyttävää. Ja just se, kun ei tule mitään muuta mieleen kuin se paulalehmän mainos siitä. Sinänsä ihan hauska, mut siis onhan se niinku, joo, ei millään pahalla, jos sit joku tykkää, mut ei oo mun makuun. Ja ylipäätänsä jos sun mielestä joku muu niistä väreistä on hieno, niin you do you, se on sun mielipide. Anna mennä vaan. Sä päätät mihin rahasi laitat. Minä päätän, että minä en rahani niihin laita. Mä oon saanut tämänkin kohta tehtyä. Siksi kohti mä oon menossa. Viimeistä vaille viedään, kuulkaas. Ja sit mä yleensä ruukaan navata tästä tinne. Pulloja, jos siis on. Sitä varten, tai siis tarpeeksi, että ne saa otettua tuosta. Ja sitten mennään tänne Marliin luo. Tehdään nää Marliin
oikeesti mua ärsyttää, kun nää ilmoitukset, niin kun ne ennen tuli aina tänne nurkkaan, niin ne näki, vaikka oli rase, mutta kun nyt ne tulee tähän, niin et sä näe niitä, kun sä oot raseessa, kun toi on tuossa eessä. Ja niinku jotenkin, miksi tää piti muuttaa tää? Mä ymmärrän, että tää on mukaan niinku nyt periaatteessa tämmönen näkymättömämpi ja ei oo niin paljon eessä, mut on se kumminkin niinku, ei se ollut loppujen lopuksi se vanhakaan eessä. Mun mielestä tää kartta voisi olla täällä alhaalla niinku ennenkin ja kaikki vois niinku siinä olla sillä ja sitten just se infobaari tai niin se ilmoitusosio, niin se voisi olla täällä ylänurkassa. En ymmärrä miksi se on pitänyt näin tehdä. Eniten mä vaan just häirittäisin, että kun se kartta on vaihtunut tonne päin, se oli jotenkin helpompi itsellä mun mielestä katsoa, kun se oli tossa alhaalla. Tai sekin on varmaan tottumuskysymys. Mut eniten mua niinku se info baari. Ilmoitusbaari. Niin se niinku häiritsee, kun se ei oo siellä nurkassa enää, vaan tuossa keskellä ylhäällä ja sit se on aina tuolla todennäköisesti. Olis kiva tietää, että mikä se on myös. Kun tulee tuo ilmoitus, niin sitten aina välillä tulee sille, että hei, jos mikäkään se on, niin pitää aina erikseen katsoa. No muuten nämä sound-efektit muuten nykyään niinku, kun ne uusinaan, niin ne on sillä niinku tosi satisfying, mutta sit kun ne on tehty sille, mä oon äänittänyt oikeet hevosta ja näin, että se olisi mahdollisimman realistista. Niinku ne askeleet, niin niinku tälleen kun on harrastanut ratsastusta, niin se on jotenkin tosi satisfying, joka viettikään ja näin, mut silleen tää on peli, niin toisaalta en mä halua kuunnella pelissä niin realistisia ääniä. Et siinä mielessä ne vanhemmat äänet oli kivemmat, kun ei ollut niin realistisia. Nyt mä haluan, että tästä tulee sit silleen, toki mä niinku tiivistin sitä aika paljonkin varmaan, mut anyway, jos mä haluan kaikki tunkea yhteen videoon, niin it takes time. Ja siis tästä mä en tykkää. Tiedättekö, ennen ihan niinku ihmisenkin kohdalla, tai tän hahmon kohdalla, niin se levulihan menee automaattisesti, eiks kai? Tai en mä enää nykytilanteesta edes muista, kun kauhean usein tuu levu nostettua, mut siis miksi tästä pitää mennä niinku näin monimutkaisen kautta? Voitko tulla vaan niinku automaattisesti, niinku ennen? Ihan turha homma. Ihan turha päivitys. Se on mielipide. Sitten lähdetään tonne Hollywoodiin. Ja kukas täällä menee? No Sonja. Tehdään tästä makeenan ensin. Tullaan tänne alaluo. Me tehdään tää. Ja siis täältä noin.
tää Hollow Woolsin päivitys, niin ihan too much. Tiedättekö? Ei tämmöset mun läppäri kestä. Ei se kestä tätä paikkaa. On too much. Niin, jos sulla on ainoa ongelmankaan. Se varmaan olikin, jos kokeillaan niin vielä tai pyörimään, niin se on varmaan niin aika paljon tää alue. Ja siis joo, tää alue on sinänsä ihan kiva. Mutta miksi tätä taikajuttuja pitää mennä joka paikkaan? Kumma ettei muuten sinne siinä voi olla meinarin tunnettu mitään taikajuttuja, vaan se oli semmonen puutarhajuttu. Jännä, että sinne ei tullut mitään taikajuttuja. Näihin metsiin ne nykyään ruukaa tunkea näitä taikajuttuja joka paikkaan. Jota mä en ymmärrä, koska kumminkin tuli toi Teilto-alue ja se, mikä se on se Teiltopin jälkeen se, missä on niitä villihevosia. Niin mikä se? Wild Woods, just se. Niin sinne tuli niitä taikajuttuja ja ne tuli kumminkin niitä tämäkin päivitty. Niin miksi tännekin sit piti tunkea? Koska tää on just tämmöstä. Et lavittaa hirveesti ja sillain. Tää oli enemmän semmonen kymmenessä ennen, niin miksi tää on nyt tämmönen kehjumettä tyylinen. Ja ennen kuin Adalta haetaan pisteet, niin otetaan tää Sofiin. Vaikka sitten Sofia on varmaan laustaa Sofia ja Sofie ois varmaan sit Sofie. Joo, no anyway, niin tehdään tää ensin, koska se toinen loppu sinne, niin siitä on sama tullut tuohon ja tää ja sitten vasta se Aran. Noin minä olen tottunut tämän tekemään, olen kokenut sen niin sanotusti järkevämmäksi, että ei tarvitsisi mennä ihan niin paljon ees. Näin, kattopas tänne. Taas mä jäin liian kauas. Ja sit mulla on nää tarinatehtävät semmosessa kohti, että täällä on mulla tämmöset tällaisia katsastajilla menossa, niin millä sen nämä tästä? Aha. No niin, tämmöstä muun valkkia tällä kertaa. Tai mitä liitämistä. Niin näistä saa kyllä ihan hyvin tätä hevos XP:tä. Siis mä opin sen jälkeen, kun mä olin tehnyt näitä muutamisen viikkoa, varmaan kuukauden, 2 ehkä tehnyt, niin sitten mä vasta hoksasin, että tän tässä linnan tehtävässä ei tarvinnutkaan tulla helposti alas. Mutta no eipä tuo iso linna. Mut kyllä se vähän nopeuttaa, kun ei tarvii. Ja sit mulla on monesti tää ennen nää saattoi lakaa tää portaali sillä, että tästä meni
tuo viiva jatkui niinku tänne asti. Et mä en päässytkään tästä niinku tänne. Eikä sitä voinut kiertää toiseltakaan puolelta mistään. Niin joutuin niinku aina sitten yrittää poistaa alueelta niin kauan, kunnes se heitti silleen, että tää feilas tää tehtävä ja sit mä pystyin aloittaa se uudestaan. Ja joskus piti tehdä useamman kerran niin, jotta se toimi, että se ei lagittanut, mutta musta tuntuu, että SSO on korjannut sen ongelman, koska mulla ei ollut sitä nyt enää johonkin viikkoihin. Joka on kiva, että musta tuntuu, että mä en varmaan tainnut olla ainoa, jolla oli se ongelma, kerta se on korjannut. Ja mä teen näitä edelleen, vaikka mä oon saanut sen hevosen tästä. Mut kun näistä saa hyviä XP:tä, niin miksei. Mä muistan silloin, kun näitä piti tehdä ensimmäisiä kertoja. Silloin ennen kuin tuli tää mikä tuo onkaan tuo tehtävä, missä pitää just sitä hevosta varten niin kun tehdään näitä. Niin ennen sitä silloin, mä en tiedä onko sitä nykyään, mutta silloin ennen piti tehdä niinku story questia varten. Niin näitä samoja harjoituksia, tai ainakin melkein samoja harjoituksia. Niin ne oli silloin jotenkin tosi vaikea. Ei oo kyllä enää. Mä muuten tykkäsin siitä vanhemmasta Truipaddokin tyylistä enemmän. Se oli jotenkin tämmönen tylsä. Se oli jotenkin semmonen mysteerisempi tai maagisempi, kun siinä oli niitä puita ja sitten oli se koppi ja Avaloni oli siinä ja mä en tiedä, eikö se ollut vissiin Avaloni, oliko se? En mä muista, mut joku saman tyyppinen semmonen huppuhahamo. Niin, se oli jotenkin. Siinä oli sitä tunnelmaa. Tää on vaan tämmönen meh. Sitten mä tykkäsin siitä, että kun nykyään näissä C1 tehtävässä pitää kerätä niitä valoja, niin silloin se oli, että piti kerätä niitä perhosia. Niin se oli jotenkin kans nätiin. Ja jos sä teet nää silleen, että sä juokset, niin jos sä haluat tehdä. Mut jos sä teet niin juoksemalla ilman, että sä tiedät, että sä voit mennä traikullakin, niin sä voit mennä traikulla. Mene traikulla, säästät hirveästi kuule aikaa. Mut pick-upin toimii. Siis välillä tää SSO tekee näitä tehtäviä semmosia alueisiin, mistä ne ei edes niinku oo miettinyt yhtä, että sopiiko se niinku tän tehtävän tekemiseen. Tai sitten ne on miettinyt sen, että ne on tehnyt se ihan tahalle. Että se olisi mahdollisimman hankalaa ja ärsyttävää. Haloo? Miksi tää ei toimi? Ei. Haloo? No kiitos. Oikein se on räjähdys siihen. Ja sit vähän riippuen, että mihin tää viimeinen näistä loppuu, niin voi olla, että mä jään sinne. Mut yleisimmin ja todennäköisin mä tuun tänne. Ja menen sitten tästä seuraavaan paikkaan, joka on
Sun field farming. Linkki vitosena teille, jos ette ole hoksannut, että mä ei hävinnyt sen tapahtumaan mukana sittenkään mihinkään. Vaan nää on edelleen täällä ja näistä saa edelleen 500 XP. Mutta nää on kyllä... Silloin kun nää onnistuu, niin ei haittaa, no problemas, mutta sit kun tää peli päättääkin, että sä et onnistu, niin sit se on tosi tympeä tehdä tätä. Et vaikka sä tekisit sen oikein, niin yhtäkkiä sä et mukaan teekään sitä oikein, se on tosi ärsyttää sit. Mut jos nää onnistuu ekalla, niin mitä on happy, on fine. Mut sit, jos ei, niin sit menee hermo, mut tehdään kyllä sit vikisemällä sitten. Kumminkin kun saa 500 XP:tä, niin ne on tehtävä. Vikisten tai vikisemällä. Nyt ottako tuota kissan kaulaa? Mä tykkään, tai en oikeesti tykkää siitä, mutta siis hyvä kun nuo jalat uppoo tonne, kaviot uppoo tonne hiekkaan. Joka on siis sinänsä ihan realistista kyllä, niin kun miettii, mutta mä veikkaisin, että se ei oo niinku tarkoituksella tehty silloin. Ehkä. Tai en näe. Mutta musta tuntuu, että se ei oo siitä vaan kun tässä ei normaalisti olisi tätä hiekkaa. Niin, että kun tässä nyt tarrasen ajaksi tulee tää lisähiekka, niin sen takia ne jalat sitten uppoo tonne. Musta tuntuu, että se on siitä, eikä niinkään niinku tarkoituksella. Nyt pakko sanoa, että on kyllä hyvä istunto tällä meidän ukkeleella. Ei hirveen hypiä heilut tuolla harjoitusravissa. Mut jossain laukoissa se kyllä yllättäenkin paljon liikkuu. Tuo vähän riippuu hevosesta. Mun mielestä. Toinen onnistui kans omasta mielestäni ongelmitta. Tai siis virhettä, vaikka ei pisteiden mukaan, mutta siis sillain ei kumminkaan paremmin aloittaa alusta, joten se on hyvä suoritus. Se on kyllä kiva, että ne teki tän, mutta Jonnet ei muista, kun tää oli ihan tyhjää aluetta. Ja siis nääkin on niinku yksittäisillä vähän turhia, mut sit kumminkin kun tekee nää 4 peräkkäin, niin saa kumminkin jo 400 ja sit kun niitä on kuitenkin yhteensä 8, niin se saa 800 XP, joka on aika hyvin. Loppujen lopuksi kumminkin suht pienellä vaivolla. Tästä on poistunut se, kun silloin kun tää rase tuli, niin tossa oli ennen se este, semmonen puueste koko pittueltaan. Niin mä en ymmärrä, miksi SS on ottanut sen nykyään pois. Mutta vaikka se on ottanut sen pois, niin sitten myöhemmin kun me mennään, tai seuraavaksi kun me tehdään noin, missä on tuo vastustaja, niin te näette, se vastustajan hevonen, tai se vastustaja niin hyppää siinä kohti edelleen. Ja mä en ymmärrä, että miksi on otettu siitä pois, ja että kun kerta se on otettu pois, niin miksi ne ei oo sit sitä vastustajan animaatiota muuttanut. Et se hyppää ihan turhaan siinä. Mut siis tää oli semmonen asia, mikä mun piti tarkistaa, koska mä olin vaan silleen, että mulla on tämmönen muistikuva, mut en oo varma. Niin, tietysti mä menin ja kirjoitin Googleen sen rasen nimen ja katsoin jonkun 4 vuotta vanhan video siitä. Niin siinä oli se este. Mutta en tiedä, että missä välissä ja miksi se on ottanut sen pois.
Mä en ymmärrä, miksi ei aina tehdä tota viimeistä rasea. Joku maaviisaampi vois infoa mulle tästä. Plus Jonnet ei muista sitä, kun tää rase oli moorissa. Mä tiedän... Ei hemmetti. En mä tiedä niinku, että miksi... Tai siis mä ymmärrän, miksi ne niinku sillai siirsi sen tänne. Mutta oishan sen voinut niinku olla siellä myös. Että siellä olisi niinku ollut siellä ja sit ois ollut täällä. Mut... Ei sit. Oho. Ei hyppynappi toiminutkaan. Ai toi häntä menee tonne alle tolleen, hei. En oo hoksannut aikaisemmin. Tätä on nyt mietitty. Nice. Ihan realistista riää sinne alle. Ehinkö mä kääntää tätä sille, että näet, että se hyppää. Kattokaa nyt. Toin. Niinku, miksi? Miksi ne ei ottanut tuota animaatio pois, jos ne on halunnut se este ottaa pois? Miksi on ylipäätään otettu pois? Why? Ja sit kun on tehty, niin sit me lähdetään etsiä ne lemmikit. Ja näistäkään mä en oo ihan varma, että montako niitä pitäisi löytää. Mut mä oon löytänyt enimmiltään sen 6 päivässä, niin mä oon sitten päätellyt sen, että äiti löytää aina sen 6 päivässä. Ei kun mitä mä nyt selostan, apua. 4. Siis 4. 6. Oiskin 6. Tästä saa ihan hemosti XP. 301. Lehmäkit. Mulla on match. Mulla on niinku värimatch. Ratsastanks mä nyt sit niinku lehmällä? Piilossa. Ja toinen lammas. Täältä löytyy kananen. Ja puuta päin. Mitäpä muutako? Mulla on loppusuoranno. Meillä on aina 1 paikka. Missä mä oon ruukannut sit aina käydä, kun mä koulutan hevosen päivittäin. Ja se on mikäs mukaan kuin Morlandi. Se on TV vieressä. Siinä on useampi rase. Niin on hyvä lopettaa. Onko tänä muuten 2 Sofiaa? Toikin oli Sofia. Eikö se Valadolassakin ollut Sofia? Mä en ymmärrä miksi nää Rasen taustamusiikit menee nykyään ihan miten sattuu. Niinku miksi täällä soi tää sirkuksen musiikki. Niinku ei se kuulu tähän. Ne vanhat musiikit oli paljon paremmat. Tää triggeröi mua. Don't like this. Niin kuin Verakin viime musiikissa sanoi, kun tämä sama musiikki oli siellä Sirvenlagen tai
Silverlake Minorin siellä Minillä siellä yhdellä aseella oli tää sama musiikki, niin öi. Ja tosiaan sitten niissä tilanteissa, kun mä saan hevosen kesken tän reidin täyslevyseksi, niin mä käyn sit välissä vaihtaa hevosta ja teen ne loput aseet loppuun sit sillä uudella. Mut hei, kiitos kun katsoit videon. Mun tämä Mastodon koulutusreitti oli tässä. Ja nähdään sitten ensi videossa. Mahdollisesti. Heippa!